Se olisi morjesta taas pitkästä aikaa. Viimeksi oltiin tuolla Amerikan maaperällä, nyt tultiin tänne Saimaalle. Tänään olisi tarkoituksen lähteä uistelemaan kuhaa. Meillä on täällä Miro tuttuu tappaa remmissä. Ja Jermu. Päivää. Täällä ollaan ensimmäisiä vieheitä tiputtamassa veteen ja draftit on käynnissä. Tänään jos saadaan yksi ruokakuha, ne ollaan erittäin tyytyväisiä. Eli laitetaan 3 keppiä per puoli ja 2 keppiä takilaa välilaukurilla toinen. Toi takila on osoittautunut tälle kaudelle ja viime kaudelle aikamoisesta tykkipeliksi, että silloin on tullut pääosin mei kuhat. Eli lasketaan peräkoneella noin vehkeet tonne järveen ja sen jälkeen laitetaan keulis uimaan. Tänään on aika tyynikeli, niin käytännössä pystytään sähköllä hoitaa tää koko meidän uistelu tänään. Tuolla on lokkeja ihan hirveä määrä, en tiedä miten se kameralle näkyy. Oletetaan, että siellä olisi vähän niinku kalaa tänään. Tänään painetaan puntit porrastusti, lähdetään ihan roskapainosta liikenteeseen ja tiputaan 8-4 saakka. Vähän katsotaan mistä päin se kala rupeaa ottamaan. Ja sit jos löytää joku ihan tietty syvyys, niin varmaan painetaan vähän enemmän siihen samaan syvyyteen uimaan. Lähdetään vaan haistelemaan vähän, että minkälainen fiilis täällä on ja missä ne kalat oikein ui. Nyt lähdetään ihan niinku mututuntumat laittaa tonne pohjaan tavaraa. Ja ruorissa meillä tänään tiputuksen ajan Miro. Vähän jännittää, olis rehellisiä. Eli minun puolelle tulee ulkolaitaa tämän värinen Jesse, pienempi vaappu. Ja se laitetaan ihan tämmöisellä pienellä roskapainolla tonne laitaa uimaan, eli ihan pintaveto. Me painaa kans Jessen ulkolaitaa samanlaisen roskapainolla, siitä lähdetään porrastamaan. Keskimmäiseen planariin laitetaan tällainen karikko uimaan, pienellä räminällä. Ja siellä laitetaan 2-8 limppu pohjaan. Me jatkaa tummalla teemalla ja keskimmäiseen minulla hyökkää Kuusamon vaappu. Siihen painetaan 4-2 puntti kiinni. Sisälaitaan me valitsin tällaisen ihan pakasta veety karikko. Just kävi ostamassa paketin tuore. Sisälle lyöää 50 miina. Jermu laittaa tonne vielä vähän jäykempää painoa. Takilla lyöää sit ihan pohjaa. Laskutyylin tänään toimii, että painetaan 10 metriä siimaa, painetaan puntti, sen jälkeen lasketaan vielä parikymmentä lisää ja ei muuta kuin planari perään. Ja minun tumma teema loppu tähän väriin ja tässä on vakaasti vedetty HK-varman vaappu. Tää painetaan sisimpään ja 8 punti alle. Tästä ei syvemmälle mitään muut meikään näin kuin takilan puoli. Tää lupotellaan 50 pikkuhiljaa pohjaa ja se onkin minun syvin sisälaita tähän tänään. Sen jälkeen lähdetään laittaa takilaa. Tuolla näyttää kalat olevan lokin luona, mutta me ei ihan vielä sinne päästy. Joo, tässä on tää ajokoulu itellä menossa, niin vähän hakuusessa on vielä. Niin. Ei me nyt taas ihan strömsö, jos tää aloitus. Pikkusen karkas toi planari tosta noin ja ei muuta kuin kelataan vehkeet ylös ja laitetaan uudestaan. Ihan karma ja para. Alla näkyy syöksyviä isoja banaaneja. Täällä on kalaki. Ahven todennäköisesti. Sä kerkes lyömään kiinni joko tiputella. Kävi tää perinteen, että kerettyis vehkeet laittaa tonne. Niin keskimmäisessä planarissa kalaa tällä hetkellä todennäköisesti pieni ahven. Ei se auta kun laukoo tää. Vähän jännittää. On todella pieni. No, ainakin tietää, että tää vaappu toimii, mutta nyt tarvittaa sitä kuhaa eikä tätä ahvenia. Vaikka syvälle on vetässy. No, ei ollut tyhjä reissu ainakaan, mutta eihän tää niinku millään vaan riitä näihin hommiin. Nyt tarvitaan vähän isompaa. Ja mihin otti? Karikon räminää. Me kalaa tässä. On, kyllä se nykäs. No niin, nyt on kaikki rojut laidoilla vedessä, mutta saman tien kun sai veteen, niin laitimainen näytti, että pikkusen nypyttää, eli siellä on todennäköisesti pieni ahven taas kiinni. Otetaan tuohon pien tarkastus, onko siellä kalaa vai ei. Pelätään, että on pieni ahven, ei maha minkään. Ois pikkuhiljaa kiva toi takillakin laskea tonne, mutta ei vaan oo kerennyt vielä. Ruppees tuo ahven vissiin syömään tumpuksia mitään. On siellä kala. Jos siellä olisikin äärettömän laiska täysmittainen kuha. Planari sukeltaa aika ikävästi tuolla, aika paljon painoa mukaan. Pinnasta tulee jotain. Pinnasta tulee, joo. Näyttäisi isommalta kuin äsken aina. Taitaa olla pieni ahvenen sintti taas. Lähti tyyliin irti. Juu, irti. No pieni ahven se oli. Joo, irti lähti. Siellä oli ihan pieni ahvenen sintti ja tämmöiseen pieneen Jesseen nappas ärsyvärillä. Joo, Sami valitsikin ahven vaaput tolle. No, vähän se ahvenenkin uistelu. Voit ottaa aika henkilökohtaisesti. Joo, ei se mikään kehu ollut. Mut rehellisesti Jermu, sul pyytää vielä tyhjää. Mä otan laanako. Tässä kohtaa laitettiin peräkone kiinni ja keulakoneen lähdetään nyt uistelemaan. Ollaan saatu rojut suurin piirtein tonne veteen. Takila enää puuttuu. Kone ylös ottamasta veden vastusta, mutta laitettiin noin plaanilevyt tonne. Se pitää meidän peräpaikalla ja tää lähes seilaamaan, kun meillä on vetokeulas. Kunhan me nyt saadaan ahvenvaapu tästä vihdoin ja viimein vesille. No niin, nyt on roippeet taas vees pitkästä aikaa. 2 kertaa kelattiin jo noin vehkeet ylös. Nyt olisi takilan vuoro. Alas laitetaan uudehko Jesse värissä kuore. Tää on ollut vissiin Saimaalla. Pelien peli, niin käytiin äsken tosta kaupasta koppaamassa. Katsotaan, jos täällä vaikka saatais kuha jos toinenkin. Sitten laitetaan tämmönen pilkullinen Jesse siihen välilaukuriin. Laitetaan toi 6 kuula tonne pohjaan johonkin 8 metriä. Sitten tää toinen Jesse laitetaan uimaan siihen välille 5 metriä ehkä. Kuha on jonkun verran tossa välivedessä. Tää kelihän vähän haisee tällä hetkellä kuhalle. Niin kuin Jermu tuppaa noin lohireissuun sanomaan ja sit me ei saada yhtään mitään. Mut hei, saatiin mun ahveni. Siis Tuossa kalaakin. Ei oo. Kato, tuossa oli pieni taulut äsken. Kyllä siinä saattaa se vähän olla. nyppää. Kyllä siinä vähän on, siellä on joku pieni ahven. Kohta päästään appailemaan ja meillä on taas ahvenkin. No vaikka siitä pölykaus, niin kyllä tää hajuu silti jollain tavalla tästä toimii. Nyt se menee paljon fiksummin. Sen Mitä pystyy nyt tapahtuu?
Kato, kala. Meillä on kalaa tässä. Ton. Nyt on iso kala, tai sit on pohjassa. Ei se pohjassa ole. Onko se pohjassa? On siellä kalaa. Nyt on iso kala. Tilanne jännittyy jälleen kerran täällä. Miltä se tuntuu? Hellitti aika kovi. Saattaa olla kuhaa, että iski sen kuuluisen kovan yhä sen jälkeen veti ihan löysäksi. Ei tunnu enää mitään. Tai sit sillä oli voimaa tuossa alussa. Niin sanottu katapultti-isku. Ei oo ku vaappu enää. Pääsi irti kun löysättiin heti. Joo. Ois meillä räikkä huutanut, jos olisi ollut pohjassa. Samaa vekotiin ja siellä oli joku isompi pölli kiinni. Meillä vapaa taipuu ihan jonkun verran tuossa noin. Räikkä ei huutanut, mutta plaanari laukes. Mun mielestä räikätkään ei ollut liian tiukalla. Ei muuta kuin takaa uimaan. Tää on ollut Otti pelitä nää. Mikä ahven siellä ei nyt kyllä ollut, et sen vertaa tää kepukka ei taivu. Ja hei, tässä kohtaa Sami puoli 3-0. Jermu pyöreän olla. Mie toimin vaan tänään erotuomarina. Tästä tuli heti pientä ongelmapoikasta. Saatiin kaikki vermeet tonne veteen ja siellä on keula, siinä on takilla. Mutta tästä tuli veneet suoraan meidän väylälle. En tiedä miten näkyy tuohon kameraan, mutta tos menee käytännössä väylä. Me olisi siitä koukattu eestä, kun ei täällä muita veneet näy. Mutta nämä 2 turakaista päätti nyt tulla tähän väliin. Ja me nyt löysättiin tuota vauhtia sen verran, että pysytellään paikallaan ja nämä menee alta pois. Joo, ne oli trooliveneet, mitä tuossa paineli meidän ees menemään. Vie meidän kalat perhana. Onko tuossa lähemmäs nyt kalaa? Kato. On siellä kalaa. Hommi vaan. Ja taas mennään. Meillä on sisimmäisessä kalaa kiinni. Ei muuta kuin kelataan ylös. Hieno ilta tähän nyt ainakin loppuun sattu. Auringon piti paistaa, mutta pikkusen se tuolta haluu pilkotella. Ei tunnu yhtään miltä. Ei oo mitään. Tai sit tulee ihan pulkkan perään. Ei ollut kuvaa. Joku siellä on käynyt. Lähtenyt maalit tosta. Tänään on ollut ainakin tapahtumia. Anna kuskillekin vähän purana eli kiflariin. Voimme periaatteessa lähteä tästäkin jo kääntää tonne. Käännä vaan. Hei, nyt kala. Näet siellä? Kato. Takilasukin. On. Mirolta hyvänäköinen havainto. Hyvin jyvättää vasta. Tää on hauki tai Ei hemmetti. Kuha. Tässä kohtaa on, että mie en oo mikään paras haavain. taitaa olla hauki. Hauki se jo. Ei tarvi haavaa. Nyt meni takilas sit puurot ja vellit sekaisin. Meillä välilaukuri osu. Vei tuon alimmaisen tosta mukana jostain syystä. Se otti siihen uuteen Jesse kuiteskin. Näitä me halutaan enää yhtään sitä. Noin. Heippa. lähtee. Näitä ei toivota tää veneeseen. Tärppi on kiva saada, mutta ei näitä mielellään. Nää vehkeet menee niinku mallia tätä sekaisin. Meillä oli tossa viime reissulla aika iso hauepoikainen, melkein metri kalikka, mutta tämmöiset pienemmät niin on kyllä aika tulta ja tappuraa. Ei muuta kuin selvittelyhommi. Joo, tässä uistellaan ympyrää, niin tossa käy pinnas koko ajan ahvenparvi. Ihan suoraan plaanareitten kohdalla. Nyt taisi löytyä se paikka. Meillä takilla ui nyt ihan suoraan tossa täkyparven ja kuhien välistä. Nyt ollaan valmiudessa. Otetaan sellaista hirveästä jysäytystä. Kato miten hyvin menee se Ali Jesse tosta. Tää varmaan tää 84 puntti menee varmaan aika läheltä. Eli meillä on nyt niinku 3 mahdollisuus, voisiko sanoa. Rupee jännittää. Haturaha. Joskus se minunkin drafti rupes puremaan tuolta pikkuhiljaa. Sami johtaa 3-0, sovitaan Takilaan Miro. Ai saake. Mulkin rupee tää siitepöydä haju pikkuhiljaa aukeaa tästä. Kyllä se rupee kohta nappaa. Jermun nenä aukeaa. Kalavainu alkaa löytymään. Tää oli kalatakuu ilta vissiin. Kalahan tullut jo. Hei, kato. Sehän paukutti. Vasen puoli kävi nykäs 2 kertaa ainakin. Ei tunnu mitään. Siellä voi olla ahvenkin, mutta en mie tunne sitä, kun siellä on hirveä veto päällä. Se oli 2 tämmöstä. Tum. Kellohan on tässä kohtaa noin 10 illalla. Meillä aurinko laskee tuonne horisonttiin. Auringonlaskun jälkeen, tai näihin aikoihin, kuha pitäisi olla varmaan parhaimmillaan syönnillä. Ja tästä ollaan saatukin aika isoja kuhia. Ja hyviä ruokakaloja viime kesänä muun muassa. Odotellaan, että aurinko painuu tonne ja kuha aktivoituu. Meillä on ahventava ihan jonkun verran tässä liikenteessä. Se on vähän huono homma, kun ei olla nyt ahventa kalastamassa. Mutta kyllä me kelputetaan joku isompikin ahven ruokapöytä. Ajattelinkin se sanoa, että tuolta teiltä tarpeeksi käydään Juu. katsoa se. No tässä keskellä No niin! Meikö drafti hei? On Jermu. Kato. Nyt katot sen, Meillä on tuplat Jermu. Meillä on Takilas. Kumpi Jermu eka? Takila eikä. Täältä pistii karra. Mulla aukasen vaan plaanari. Ahven tai kuha. Kuha se on. Ahven. Iso ahven. On muuten hyvä. Mörkö ahven. Huhhuh. Nyt on paksu poika. Oo, nyt on paksu kaveri. Tuli muuten ihan pohjasta. Ai saakeli. Tää on muuten väärässä kohtaa. On painava Muuten kala. komea kaveri. Mie lyötään uimaa ja otetaan Jermulle tosta. Tää on varmaan kuule kansaa. Onko näin? Meillä on varmaan kuule tuplapölli. Hyvä tärppi. Tuplana vielä. Jos tää kuhanen tosi pieni. Nyt tulee pinnasta kalaa. Se on hauki. Tai sitten on vuoden isoin ahven. Ovi potki. Tuolla on ihan hirveä meininki tuolla pohjassa. Meillä on pien meininki tässä nimittäin täälläkin. Ja Jermu jatkaa. Tää oli muuten tupla tärppi. Taitaa olla hauki. Silleen toloskaa tuolle. On se halon. Semmoset toloskautti meikäläisen drafti tuolta. Monen kiloa puolitoista hauki. Näitä me ei haluta. Mut hei, minunkin drafti auki. Nyt vielä kun saadaan se kuhnu tosta kyytiin, niin sit ollaan tyytyväisiä. Tässä on Jermu. Kuusamo tärähti hauem lötkäle. Tasoitettiin vähän tilannetta. Tilanne on tällä hetkellä Samille 3-1, Mirolle kans 1. Eli vielä johto pitää. Täältä tullaan vielä. Ahven otti
Jesse, väri taisi olla kuore, tämän päivän luottopeli. Nää olikin kuha-uistelu, tää taisi vaihtua ahvenen uistelu. Taas kerran. Varmaan tämmönen ahventa tulee. Hyvä kokoinen possu. Mitä veikkauksia niin minkä pituinen, minkä painoinen? 3,9 ja 605 grammaa. Mie sanon, että paino varmaan kuin 5,5 grammaa kyllä. Pituus 35. Mie sanon kans, pituus on 3,5 tai 3,6. Sanotaan 3,5, paino on 500 grammaa. Jermo vetti ihan maksit. Jermu vetti kilo pulika ja 104 senttinen. Joo, Jermulla on vielä vähän hölmö silmä tosta viikonlopusta. Tällä kertaa tää on hienoa, kun tää onkin joukkuepeli. Yleensä ollaan niinku napit vastakkain tässä näin. Siinä on Hei, Niin, meillä on kalaakin. Hyvä kala. Se on muuten kuhaa tai hauki. minkä painon? On hyvä. Voi veli. On tiukat. Ei oo mitään enää. Ahven tai sitten ei oo mitään. Pelkkä vaappu tulee. Joo, siinä. Juu. Karkutettiin taas isompi kala. Lähdöt meille tarjosi. Kariko uutuus. Käytiin tuossa kaupan hyllyt ennen lähtöä. Näytti osuvan, mutta ei osunut tarpeeksi hyvin nyt kuitenkaan. Tai takas. Hölmöiltiin. Tuttuu tyyli. Vähän ärsyttää nyt. Se on toinen, mikä lähti nyt irti. Oli. Oh. Amatimies. Joo. Nyt vihdoin ja viimein tähän väliin saadaan tää ahvenen mittaus. Paljon se nyt oikein oli? Tässä oli hirveät happeninkin. Meillä oli tossa tuplatärppiä ja sit saatiin rojut veteen ja saman tien uusi tärppi ja sit vedettiin vähän tyhjää ja sit saatiin rojut tonne veteen ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Niin nyt vihdoin ja viimein mittailla, että paljon se ahven nyt oli. Jätkät tossa vähän arvaili, kuka vie pisimmän voiton. Me ei ohan vielä kokonaiskisaa toistaiseksi. Sen kokoinen appi. Hienon näköinen. Aika possukala on. 435 ja Sami voitti tänään. Taisi arvata 6,5, mutta no ei se kauas jäänyt enää. Ja Poitsullahan on pituutta 32 ja 33 aika lähellä. Taisi arvata 39, mutta ei sekään kauas jäänyt siitä. Jermulla tuo vainukoira on vähän pihalla vielä tästä venekunnasta. Mut joo, 33 senttinen, 4,5 grammanen ahven noin. Taisin sanoa, että on aika lähellä. Se lähtee ihan niinku filekalaaksi. Laitetaan se tonne sumppuun uimaan perään ja vähän verestymään. Vene heilu tälle. Kala, Sami, uloin. Pinnat on. Jep, Eiks pääs? onkin. Nyt pitää huoli, tää ei lähde irti. Kovin rympyttä voi olla hauki. Elää sanoo. Lähtiks irti? Tuli irti. Pinnat ainakin äsken kävi vielä tuolla. Ei oo mitään enää. Nyt ne koukutti räävämällä. 3. kerta ei sano totta tälläkään kertaa. 3. kerta irti. Miten tää on niinku edes mahdollista? Onko purun jäljet? On. Kunnon hampaa jälki tossa. Miten tässä Jessessä, onks nää koukut niin tylsät vai? Yltä ainakin minun hanskaa puree. Tuli ihan pinnasta. Kovin tullut tärppeitä nää ainakin tässä veneessä. No niin, taas jatketaan. Nyt jos tulee iso tärppi, niin nyt ylös se kala. Niin. Oi Jermu, jätä tää toi plaaneri. Se on varmaan sulla. Pakko nostaa pois. Siellä on kuule kala. Ai joo, piena ahve. Ihan pieni ahven varmaan. On täällä kala. Oh. Kello alkaa lähentelemään 11:30 sillalla ja Jermulla alkoi vähän jätättää toi plaanari. Ajateltiin, että nostaa ylös, että tsekataan mitä siellä on. Niin ahvena siellä on. Hyvin pieni abore. No, ei se edes nyt niin pieni oo. 40. No ei oo ihan. Jotain ehkä 30, mutta pullee kaveri. Tää on muuten varmaan ihan hetki ollut täällä perässä. Siitä näkee, alkaa olla massu vähän täynnä. Semmonen poika. Tää varmaan päästään takas. Jos tulis vaikka se isoveli, se kuhaa tuolta seuraavaksi. Se kelpaisi meille. Blumps. Jatketaan etsintöä. Tällä kertaa silmä ei ollut väärässä. Nähtiin, että jätättää ja ei muuta kuin roippeet ylös ja pienmuotoinen tarkastus. Nyt tarkastellaan vähän lisää. Tulisiko se kuha? 3 kalaa tältä puolta otettu. 3. 2 me on karkuun. Niin on. Juu. Täällä puolella muut tullut kaikki sit ylös. Täällä on takilaskin. Nyt ei karkuta. Ota Jermu haavi. Kalameikällä. Kalaa ihan jonkun verran. Vaan Pinnasta vapautta. tulee. Se on kuha tai ahven. Nyt se on se kuhunut. Se on kuha. Se on kuha alamitta varmaan. Näyttää vähän siltä. Siinä on muuten joku muukin siima mukaan. No se on taas se toinen. Se on siinä. Ei toi alamit. Yes. Yes! Kama jätkät. Hyvä jätkä. Kauden eka. Ei se alamittainen. Miu silmällä. Kauden ekka. Kauden eka uistelukuha. Ottiko kuore? On se alami. Ei se välttämättä oo. Se on kuule siinä ja siinä. Tää on muuten ollut tiukka peli tää takilla tänään. Tuolla on jännä ääressä on siinä ja tässä, että onks nyt mittakuha vai ei. Saako ottua ruoka jopa tästä? Onhan se mittallinen. Näkeehän tää jo eilisen päivän lehestäkin. 50 jopa. No niin. On se. 51 joo. Se on ruoka. Hei, täällä kala! Joo, meillä on kala sielläkin. Se on mittakala. Nyt laitetaan, meillä on seuraava kala, kiitos. Pinturi se Samin puolella. Nyt älä mokaa sitä. Päästyy irti. Toi pääsi irti toi, mikä toi Sami Planerissa. Kyllä siellä voi olla kalaa. Toi Nyt käy toki. edelleen. On siellä kalaakin. Luultiin, että lähti karkuun tää kala, mutta on se näköjään vieläkin. Siellä ei muuta kuulu vaan tämän. Mutta kuhaa niinku koko ajan ei kerke sanomaan juuta eikä jaata. Se on vähän aikaa siellä levännyt, niin voi olla aika löysä kaveri. Ei oo mitään enää. Ei oo oo. irti. Todellista.
Tää Jesse on ollut kyllä tänään hyvä, mutta on ollut kovaa kyllä karkuuttamaan 3 kalaa jo irti. Ja ihan pinnasta. Hieno fiilis, tavoitekalakin saatu jo tälle iltaan. Vielä jatketaan reilu tunti uistelu, jos saataisiin vaikka toinenkin ruokainen kuha. Kuha meille tällaista takilla syvemmästä. Jo käytiin ennen tätä reissua just ostaa toi Jesse 11-senttinen vaappu värissä kuore. Ja siihen jää toi syvempi takilla tällä kertaa. Eli tavoitekalaa on saatu tälle päivälle. Nyt meillä on 1 ahven ja 1 kuha tuolla sumpus uimassa. Filekalat saatu, mutta nyt vielä yritetään saada tästä lisää kuhaa. Meillä on reilu tunti tässä uisteluaikaa jäljellä ja näyttää siltä, että koko ajan tulee tuplatärppejä. 3 kalaa ollaan tossa saatu jo karkuutettua. Ne oli minulla puolelta. Samaa pienää Jesse-vaappua lasahtanut kiinni, mutta en tiedä onko kelaajan syytä vai onko sitten tylsät koukut. Miro tossa ties kertoo, että ei muuta kuin koukut vaihtoon tai koukut terotukseen. Jääkö tässä olisi kalaakin tässä näin? Kato, siinä se tulee. Meillä ainakin liintas. Tuolla on kala. Kato, tommoset Ja samalla pinnasta otti. On tossa kalaakin kanssa. Täällä on taas tupla tälle kehissä. Se on paljon painavampi kala. keli. Se on muuten kuha. Pidä kiinni se vaan. Oi, kato kun vetää. Ei tarvii sykkele lähteä tämän jälkeen. Älä sano. Sami. Irti päästä. Sama vaappu. Eli pintaveto on toiminut tänään, väri on toiminut tänään. Tää oli numero 4 tähän vaappuun, mikä pääsee irti. Ihan käsittämättä. Ihan uusi vaappu. Ei vaan pysy kiinni. Tää on ihan syöty tää vaappu. Hammasta on niin perhanasti tullut, mutta ei vaan ei pysy kiinni, ei mä oon minkä. Laitetaan se nyt sinne kuitenkin uimaan, annetaan sille vielä 5. mahdollisuus. Kala. Jep, kalaki. Niin ajoaika. Ottiko tuohon aikaakin? Otti. Täällä on vielä illan vikas hetkes kala kiinni. Meitä onko täällä enää kiinni missään? Ei oo. Meillä on tupla tärppi ainakin oli. Kato, kävi lokki pinnassa. Perhana veikö se mei kalaa? Mitä et vie? Miten tää on taas niinku mahdollista? Tää lähtee niinku taas irti. Älä laita näistä takas. 6. karkuutus. Kello alkaa lähestyä yhtä yöllä ja meillä täällä tuli tupla tärppi. Kiinni oli jonkun aikaa, mutta ei vaan tartu, niin ei tartu, ei mahan minkään. Just loppuu keulakoneesta sähkö, lyötiin toi peräkone käyntiin. Lähdetään tuolla peräkoneella työntää vielä loppuun asti tää ja kelataan noin roippeet ylös. Ylösnostus olla vissi tasoissa. Niin se on ihan totta. Kaikki ei ollut kuitenkaan kalamiehen vikaa. Nyt on nimittäin vähän näissä vehkeessäkin jotain Menikin näin paljon tärppi. No niin, meillä alkaa olla päivä pikkuhiljaa pulkas. Kello alkaa olla 1 yöllä. Kelattiin noin vehkeet tuolta ylös. Tässä kohtaa mainittakoon saa vissi ottaa aurinkolasit pois päästä. Jermu rokkaa vieläkin. Tuntuu, että nää lasit ei lähde koskaan pois tästä päästä. Ei mitään, saatiin tänään vähän jotain kuitenkin klipille ja tärppejä tuli jos enemmänkin. Niin minä sanoin, että mulla oli tuolla suosikki Jesse tuolla ulkolaidassa uimassa. Se oli mun luottolaituri. Miro sanoi taas, että se oli petturi. Taisi olla 5 tärppiä ja 5 karkuutusta. En tiedä onko miehessä vai vaapussa vikaa, mutta menee vaihtoon ensi kerralla. Väri kyllä pysyy samana. Tärkeintä tässä on se, että tämä homma on aitoa. Että täällä näytetään jokainen epäonnistuminen ja onnistuminen. Tänään oli enemmän niitä epäonnistumisia kuitenkin. Joo, kiva kalailta oli takana. Tässä ei hirveästi niinku tyhjiä hetkiä ollut. Noin puolen tunnin välein vähintään. Ihan jotain niinku tapahtumia koko ajan. Kiitos jos jaksoit katsoa tänne saakka video. Muistahan painaa peukkuu sille videolle ja tilata kanava. Me palataan ensi videolla koskikalastuksen merkeissä. Lähdetään tonne Tainion virralle Hartolaan kalalle. Vedetään semmonen viikonloppusetti siinä ja lähdetään vähän kahlailemaan munia myötä sinne veteen ja katsotaan jos saatais jotain. Ei mitään, nyt lähdetään ajaa rantaa päin ja otetaan vehkeet pois veneestä ja lähdetään Untenmaille. Kirretaku löytyy seuraavalle videolle. Kiitos.